Ilmekodin kanssa yhteistyö sujui alusta lähtien heti tosi hyvin ja oli koko ajan sellainen fiilis, että nyt tosiaan tässä tiedetään, mitä ollaan tekemässä. Kyllä projektissa niin kuin positiivinen yllätys oli ensinnäkin aikataulutus. Eli päästiin jo aloittamaan itse asiassa muutama päivä aikaisemmin ja sitten vielä projekti päättyi huomattavasti vielä siitä alkuperäisestä sovitusta aikataulusta aikaisemmin. Eli oltiin huomattavasti edellä aikataulua. Kyllähän se on todella helppo saada kaikki yhdeltä urakoitsijalta, eikä tarvitse lähteä sitten miettimään useita tarjouspyyntöjä ja sitä kautta tekemään vähän niin kuin itse aikataulutusta sille hommalle, vaan on yksi toimija, jonka kanssa voi hoitaa koko homma. Me ollaan oikein tyytyväisiä tuohon meidän uuteen kylpyhuoneeseen. Me lähdettiin hakemaan semmoista modernia, mutta silti toimivaa ilmettä. Ei niin kuin ulkonäköä käytännön kustannuksella kuitenkaan, ja kyllä siinä saatiin myöskin äärettömän hyvä ja toimiva lopputulos. Pystyn tosiaankin suosittelemaan Ilmekoteja muillekin ja olen itse asiassa jo muutamalle tuttavaperheelle, jolla on tämä kylpyhuoneremontti ajankohtainen, niin olen suositellutkin jo.